Iäkäs nainen on loukkaantunut karhun hyökkäyksessä Sloveniassa. 80-vuotias nainen törmäsi karhuun lähellä kotiaan keskisessä Sloveniassa. Kahden pennun kanssa liikkeellä ollut emokarhu huitaisi naista käpälällään, jolloin nainen kaatui ja mursi lonkkansa, kertoo uutissivusto 24ur.com. Slovenian karhu- ja susikanta ovat kasvaneet viime vuosina voimakkaasti, ja niitä on harvennettu aktiivisella metsästyksellä. Tämän vuoden metsästyskiintiöt kuitenkin jäädytettiin. Ympäristönsuojelijoiden vastalauseiden jälkeen metsästyksen jatkaminen hyväksyttiin parlamentissa vasta viime torstaina maataloustuottajien ankaran lobbauksen jälkeen. Tämän vuoden metsästyskiintiö Sloveniassa on 200 karhua ja 11 sutta. Viranomaiset ilmoittivat, että naisen kimppuun käynyt karhu aiotaan ampua. Pennut ammutaan myös, jos ne ovat liian nuoria pärjätäkseen yksin. Slovenian metsissä asuu arviolta 1000 karhua, kanta on tuplaantunut 10 vuodessa, kohtaamiset ihmisten kanssa ovat kuitenkin olleet harvinaisia.